Tämä on Öystilä. Tarkimmin varjeltu salaisuus tällä puolella, no kaikkea. Eihän se näytä juuri miltään, mutta tämä sateinen kalliorykelmä tarjoaa aikamoisia yllätyksiä. Tämä uskomaton paikka ei kuitenkaan sovi heikkohermoisille. Katsos, siinä missä muualla nautitaan puun vuoleskelusta tai ristipistoista, meillä öystiläläisillä on pikkuharrastus nimeltä lohikäärmeratsastus. Voi anteeksi, Suomusintti! Halusit sä tän? Tossa, baby! Sä muuten näytät tänään tosi upealta. Mentiin, Oksu. Tässä seurassa ei voi hengittää. Se vihaa sua yhä! Pannaan tuulemaan röyhtään! Asiaa! Se oli 209. Astridilla on koossa 3, kun taas Suomusintillä ja Livalotilla ei ole vielä ainuttakaan. Ja hikotus on... missä lieneekään? Ette Taimo vaan säikäyttänyt poikaa sillä puheella. Mitä sä puuhaat, Limalot, ja nyt ne voittaa! Se on mun prinsessa! Se saa kaiken mitä haluaa! Ronskiko! Sehän yritti haudata sut elävältä! No mitä nyt pariksi tunniksi? Lohikäärmeet olivat meille ennen pikkuinen ongelma, mutta siitä on jo 5 vuotta. Nykyään ne asuvat täällä, ja miksi ihmeessä eivät asuisi? Niillä on täällä omat tallit, yltäkylläiset seisovat kaukalot ja täyden palvelun lohikäärmepesula. Jopa palonestojärjestelmät ovat vimpan päälle, vaikka itse sanonkin. Ahaa, on aikaraivo. Selvä pyy! Pikakiekka! Musta lammas! Liiden myrskykiitejä! Me voidaan yhä voittaa! Hana Oksu! Mentiin! Lennä, lökkö! Tää on sun tähtihetkes. Ja sitten läksi. Ylös! Jopa! Hyvä läskilökkä! Onpa hyvä, Kultsi! Tästä iltoo 10! Yeah! Musta lammas! Kilpailetteko te oikeesti Ronskista? Ha! Voittaa Siis meitsin! meidän yhteinen! Kukaan ei pysäytä mua! Paitsi mä! Me ollaan kiinni, Nero! Älä yritä pilata mun tähtihetkeä! Iske, Astrid! Tää on mun Sä hetki! pilaat aina kaiken! Paljon poruu, vähän viluoi! Wow! Astrid! Mikä niin? Siinä kuule menee mun tuleva mini! Anteeksi! Myrskykiitejä! Ja 13! Astrid vei siis voiton! Elo Öystilässä on siis aika täydellistä. Kova työni on kantanut hedelmää. Ja hyvä niin, sillä kun viikingit nousivat lohikäärmeiden selkään, maailmasta tuli paljon suurempi.